Ootko sä koskaan miettinyt, miten jollain tuotantolinjalla voidaan olla ihan varmoja, että jokainen tuhansesta osista on täydellinen? No, vastaus piilee konenäössä. Se on tavallaan teollisuuden automatisoitu silmäpari. Tässä jutussa me sukelletaan siihen, miten tämä teknologia tekee tuotannosta paitsi supertehokasta, myös käytännössä virheetöntä. Lähdetään liikkeelle ihan perusteista, eli miksi ihmissilmä ei enää yksinkertaisesti riitä. Nykypäivän tuotantolinjoilla vauhti on niin päätä huimaava, että ihmisen rajat tulee väistämättä vastaan. Tässä on se todellinen ydinkysymys. Kun liukuhihnalta tulee satoja, ehkä jopa tuhansia osia minuutissa, ja pieninkin virhe on liikaa, niin voidaanko me enää oikeasti luottaa pelkkään ihmissilmään? Nämä on just ne manuaalisen tarkastuksen kompastuskivet. Eikä tässä ole kyse siitä, etteikö ihminen olisi taitava. Päinvastoin. Mutta kun takana on 8 tunnin työvuoro, tarkkuus vaan alkaa herpaantua, se on ihan luonnollista. Ja se, mikä yhdelle tarkastajalla on melkein hyvä, on toiselle ihan selvä virhe. Konenäkö poistaa tämän inhimillisen vaihtelun ja väsymyksen koko yhtälöstä. Okei, eli siinä oli ongelma. Mennäänpä ratkaisuun. Konenäkö on siis teknologia, joka on kehitetty nimenomaan automatisoimaan näitä visuaalisia tehtäviä. Se tuo tuotantolinjoille ihan ennennäkemätöntä nopeutta ja johdonmukaisuutta. Ajattele sitä vähän niin kuin supervoimana. Järjestelmä näkee tuotteen, analysoi sen virheiden varalta ja tekee hyväksytty tai hylätty päätöksen ihan silmänräpäyksessä. Ja mikä parasta, se tekee tämän homman samalla tarkkuudella kellon ympäri ilman mitään kahvitaukoja. Tämä kolmikko on ihan kaiken perusta. Jos yksikin näistä pettää, koko systeemi ei toimi luotettavasti. Erityisesti valaistusta usein vähän aliarvioidaan, mutta se on ihan ehdottoman kriittinen, jotta kamera voi nähdä juuri ne oikeat asiat. Ja tässä meillä on sitten se järjestelmän silmä ihan konkreettisesti. Oikean kameran valinta on kaikki kaikessa. Jos tehdään jotain yksinkertaista mittausta, niin 2D-kamera riittää, mutta heti kun pitää ymmärtää kappaleen muotoa ja syvyyttä, tarvitaan jo 3D-järjestelmän tevoja. Eli aina valitaan oikea työkalu oikeaan hommaan. Ja sitten kun mennään tosi monimutkaisiin tehtäviin, kuten vaikka ohjaamaan robotin kättä, niin yksi kamera ei enää riitäkään. Useampi kamera luo yhdessä täydellisen 3D-mallin kohteista. Tämä antaa järjestelmälle syvyysnäön, joka mahdollistaa ihan uskomattoman tarkan analyysin ja kappaleen käsittelyn. Nyt päästäänkin tämän katsauksen ytimeen. Konenäkö ei nimittäin ole enää vain yksi teknologia, vaan se on kehittynyt ihan valtavasti. Verrataanpa perinteistä sääntöpohjaista järjestelmää ja modernia oppivaa tekoälyä. Se avainero on tässä. Perinteinen konenäkö on kuin tosi tiukka tarkistuslista. Se on nopea ja tehokas, kunhan kaikki pysyy just eikä melkein samanlaisena, mutta tekoäly on jotain ihan muuta. Se on kuin kokenut mestari, joka oppii esimerkeistä. Sen sijaan, että sille kerrottaisiin kaikki säännöt, sille näytetään, miltä hyvä ja huono kappale näyttävät, ja se päättelee ne säännöt ihan itse. Ja tämä tekee siitä niin joustavan ja älykkään. Tämä kaavio näyttää tämän eron tosi hyvin käytännössä. Perinteisessä mallissa insinöörin pitää käsin ohjelmoida kaikki säännöt, mutta katsokaa tuota oranssia polkua. Se on tekoäly. Se tavallaan ohittaa koko manuaalisen vaiheen ja oppii tunnistamaan ne olennaiset piirteet suoraan kuvista. Se on se todellinen mullistus tässä. No niin, nyt kun me ymmärretään teknologiaa, niin katsotaanpa, mitä konkreettisia hyötyjä se tuo tuotantoon. Eli miksi tähän oikein kannattaisi investoida? Hyödyt on kyllä ihan kiistattomat. Puhutaan nopeudesta, joka jättää ihmisen kauas taakse, ja tarkkuudesta, joka havaitsee hiuksen hienot virheet. Työntekijät voidaan siirtää turvallisempia ja mielekkäämpiin tehtäviin. Ja mikä parasta, jokaisesta tarkastuksesta jää datajälki. Tämä tarkoittaa, että jos ongelmia ilmenee myöhemmin, voidaan palata taaksepäin ja nähdä tarkalleen, missä ja milloin virhe tapahtui. Tällaisen järjestelmän käyttöönotto voi ehkä kuulostaa monimutkaiselta, mutta onneksi on olemassa asiantuntijoita. Hytala Engineering on kumppani, joka hoitaa konenäköjärjestelmän toteutuksen ihan alusta loppuun. Hytolan todellinen vahvuus on heidän kokemuksensa. He on ollut mukana alalla jo vuodesta 1994, joten he eivät ole vain yhden teknologian toimittajia. He ymmärtävät, milloin perinteinen ratkaisu riittää ja milloin taas tarvitaan modernin tekoälyn tehoja. Mitä tämä avaimet käteen sit oikeasti meinaa? No, sitä, että asiakkaan ei tarvitse olla mikään konenäköasiantuntija. Hytola hoitaa ihan kaiken. Oikean kameran ja valaistuksen valinnasta aina ohjelmointiin ja asennukseen asti. Lopputuloksena on toimiva järjestelmä, ei kasakomponentteja. Otetaanpa ihan konkreettinen esimerkki Hytolan osaamisesta. He on erikoistuneet metsäteollisuuden raaka-ainevarastojen inventointiin käyttämällä droneja eli UAV-laitteita.
Tässä esimerkissä kiteytyy ihan kaikki. Nopeus, turvallisuus ja tarkkuus. Kuvitelkaa se ero. Sen sijaan, että työntekijä kiipeilisi vaarallisten tukkipinojen välissä mittanauhan kanssa, drone kuvaa koko 15 hehtaarin alueen 20 minuutissa. Lopputuloksena on tarkka 3D-kartta koko varastosta. Se on ihan valtava loikka tehokkuudessa ja työturvallisuudessa. Ja tähän ajatukseen päätetään tämä katsaus. On aika miettiä, onko teidän nykyinen laadunvalvontaprosessi jäykkä tarkistuslista vai voisiko se hyötyä järjestelmästä, joka mukautuu ja oppii, ihan niin kuin teidän paras asiantuntijakin. Eli jos tämä herätti ajatuksia ja haluat selvittää, miten konennäkö voisi mullistaa teidän tuotantonne, Hytola Engineering osaa varmasti auttaa. Kiitos, että olit mukana.